maisemat täällä aika mahtavat. Mukavasti joka puolelle näkee. Ja onhan tuo saana aika jännän näköinen tuo kävelemässä 4 kilometriä sinne ylämäkeen. Nyt 3 kilometriä takana alamäkeen. Eilen oli tosiaan se seitakierros. Noin 10 kilometriä. Ja toissapäivänä käytiin Yllästunturilla, eli ihan sopivasti mutkailtu ja kuljettu. Puolella sisäisten oltiin ylhäällä. Porukka viilettää tuolla.
Pelottavalta. Kyllä Veikka, sinä näytit pelottavalta. Pelottaako sinullakin?